Liiga, Ilveksen naisten liigajoukkueesta. Ja me osallistuimme tähän Naisten Liiga tekee hyvää kampanjaan. Ja me valitsimme meidän vierailun kohteeksi Taussin lastenpoliklinikan kirurgisen osaston. Me halusimme valita tämän siksi, koska kesällä rakentuu Taussin viereen uusi lastensairaala ja siellä on suuri tarve leluille, joten me keräämme rahaa sinne meidän hyväntekeväisyysottelussamme ja meidän yhteistyökumppaniemme kautta. Eli tämä on lastenkirurginen yksikkö, eli tää meillä on lasten kirurgisia potilaita meillä on vuodeosasto sekä poliklinikka. Poliklinikka on tuolla alakerrassa, A0:ssa. Ja ollaan tosiaan saamassa uudet tilat syksyllä ja silloin me ollaan yhdistetty, että poliklinikka että osasto on sitten samassa kerroksessa. Eli tulee sitä läheisyyttä sitten. Meillä potilaita on kaikilta kirurgian erikoisaloilta, eli on erilaisia kirurgisia potilaita. Puolet on noin suunniteltuja leikkauksia ja puolet päivystystä. Ja yksi ryhmä on tietysti myös jalkapalloilijat ja jääkiekkoilijat, joita meille tänne lapsipotilaita tulee. Ja tosiaan meillä oikeastaan lasten klinikassa sinänsä paljon ei voida viedä vanhasta osastoilta niin tavaraa, eli leluja tarvitaan uusia ja muuta sinne uuteen, että vain tietysti osa tavaroista voidaan siirtää. Et semmoisiin tietysti meillä on tarvetta ja lahjoitukset on tärkeitä, että niitä tulee. Moikka! Mikä se on sun nimi? Ollisen Leevi. Okei, mikä ikäinen sä oot? 13-vuotias. Tykkäätkö sä pelata jalkapalloa? No onhan se ihan kiva. Joo. Laji, että se on koululiikunta, niin yksi lempari laji, sitä mä oon nuorempana pelannut. No niin, sä oot pelannut. Ilveksessä. No niin, no, niin on hyvä. Ootko Ilves-fani sitten jo valmiiksi? Joo, jalkapallossa on, mutta joo. On enemmän Tamparan miehiä. No niin. Jälkeen puolella. Joo. No, tärkeintä, että olet jalkapallossa Ilves-fani. Mm. Onko tulossa katsoa kesällä meidän pelejä? Me voitais antaa sulle vapaalippuja, niin sä voisit tulla katsoa meidän pelejä. Joo, kuulostaa mukavaa, että mä oon parissa peleissä käynyt ja on ihan mukavaa seurata. Oletko tykännyt olla täällä osastolla ja on mukavia? Joo, ihan kivoja leffoja on. Hyvää palvelua. Ja mukavaa on ollut. Hyvä. Tiedätkö sä vielä, mikä saa tulla isolla? Jos sä ajattelet tulla sun lihoista tehdä jotain, jos se olisi. Mä en ole ihan varma, että tuleeko koripallosta mitään ammattia, mutta jopa mistä saa paljon rahaa. Ihan hyvä, hyvä suunnitelma. Tässä on sulle vielä liput päästä Tammelaan. Joo, kesällä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Tässä on vielä tällaisia tarroja sulle. Muutama kappale. Kiitoksia. Ole hyvä. Haastaa kaikki fanit ja yhteistyökumppanit lelukeräykseen. Tervetuloa Tammelaan 27.7. hyväntekeväisyysotteluun.